Hey retard. Kuvaatko se? Joo. Hello. Mä en halua kuvaa. Hello retards. It's retard one and retard two. Kun me ollaan kerran Suomitubessa ja tän idea on kopioida enkkukielisestä tubesta videoita. Ihmiset on recreatannut semmosia englantilaisten artistien kuten Billie Eilish ja semmosten Instagram-kuvia. Mitä siinä on paskallais? Sun nimeä. Mutta ne on tosi tylsiä ne, missä ne joku Billie Eilish on tosi tylsä eikä feimi. Niin me recreatataan Alfa-uroksen, eli meidän oman Pirkanmaan ylpeyden Niilo22 Instagram-kuvia tässä videossa. Näytä meille, mikä on ensimmäinen kuva. Onks tää meidän ensimmäinen kuva? Mikä on caption? Nyt joulusiivousta. Miten paljon me pystytään recreatamaan tommonen hämärä nurkka? Miten Niilo on ottanut ton kuva? Niinku, onks sillä ollut vaan ajastin? Tehdään tästä huoneesta hämärä. Mä näytän taikaa, me tehdään tästä huoneesta hämärä. Näin. Tää ei oo tarpeeksi hämärä. No tää on ihan hyvä. Ja sitten millainen asento sinulle? Sun pitää olla toisin. Sen? Toiselle. Ja sit sä pidät sitä tälleen. Niinku näin. Exactly. Ja sitten se pitää olla maassa. Näin. Ja sitten toinen jalka eteen ja toinen taakse. Niinku... Bueno, joo. Nyt pesi siinä. Siis legit. Damn. Alisa, näytä meille seuraava Niilo22 valokuva. Pitäis meillä olla tässäkin aika hämärää. Näin ne verhot vaihtuu joulusemmaksi. Siinä se vaihtaa verhoja joulusemmaksi. Mielestäni tää on ihan hyvä valaistus. Tää on ihan solid. Eli nyt sä vaan meet siihen ja sitten kädet tonne alle. Alle? Sinne. Tiedätkö, kun tossa on toi seinä. Ei sen verhon alle. Ei. Aa, tänne alle. Jalat yhteen. Niinku, vielä niin yhteen kuin saat. Sitten päätä vähän vasemmalle nojaa. Ihan vasen. Vielä enemmän. Koko niinku yläkroppaa vasemmalle. Noin. We wait Niilo22 Instagram picture. Damn! It's the same picture! Seuraava kuva. Me päästään kummakin tähän kuvaan. Eli käydään hakemassa Santuhuoneesta eestölkki. Haluatko olla vieessä? Ok. Koska tässä näkyy vielä, että ei ole mutta tää on. Tää pampu on meidän joulukuusi. Kumpi sä oot? Näytätkö sitä? Kumpi mä oon? Me tarvitaan ne aurinkolasit kans. Oh shit. Onko mä haen ne aurinkolasit? Sä saat olla onni, koska... Mä oon onni. Eli... Ok, venaa. Eli... Venaa. Sitten toisella kädellä peukku. Mä oon niinku... Voiko sä tulla lähemmäs mulle? Pitää olla taaempana. Oota, mä otan vielä lisää. Se on niinku legit. Olavi, mitä sä teit? Ghost Olavi! Seuraava valokuva. Oi, sä saat tehdä tän. Tää on siide. Good morning, heavy metal music. Jos mä otan tän kuvan, niin... Pitääks mun olla tolleen? Venaa. Nyt lakataan mun kynnet. By the way, kiitos sille jäbälle, joka donas mulle tämän näin siellä mun 17V synttärijuhlissa. Tää on ollut tosi ebin. Tää on aika hyvää. Sun pitää vaan kaikki 20. Niin pitää. Mä en oo hyvä lakkaa kynsiä. Mä en oo ikinä lakannut mun kynsiä. Mä en oo tyttö. Damn. Good girl. Miau. I-ässä pois. C-ässä pois. E-ässä pois. C-ässä pois. Näitä. Sitä pitää vähän kliinuppaa. Mutta siihen meillä on näitä. Is it gonna be good? Mhm. Niillä on parempi lakkaan kynsiä kuin sä. Varmaan kun se käyttää oikeeta kynsilakkaa. Älä pilaa Niilo22 hetkeä. Aika epic. Tosta pitää vielä poistaa pikkusen. Tarvitaanko me sulle joku musta takki? Black jacket. Mulla saattaa olla kaapissa se. Täki on kyllä aika lähellä. Tai silleen. Tai tää.
Kenen tää? Mun. Mä otan vaan sen. Hei Olavi! No me kuvataan tätä videoa. Täh? Mitä videoa? Niin, mitä? Häh? Diim. Moi Olavi. Olavi haluu. Diim. Mun käsi on liian ylhäällä. Näyttääkö se samalta? Damn! Okei, okay, mikä on meidän seuraava kuva? Itäkahvittelua, keskiviikkoa. Otetaanko me se keittiön kaapineessa? Joo. Tässä on varmaan aika hyvä. Mä oon Niilo, eli mä oon tässä edessä, sä oot takana. Ja sun peukku on ylempänä kuin mun. Tai siis... mun pitää olla lyhyempi. Mennään, ottaaks... No sä oot lyhyempi, älä haukumma. No mä oon liian... I mean it's pretty close. Meillä on vaan liian pieni keittiö tähän. Mikä kuva? Miksi niillä on pyssy pöydällä? Mitä siinä lukee? Lauantai-kahvittelua. Hei, sehän on tänään. Lauantai. That's true, that's true. Eli... me tarvitaan 2 kahvikuppia. Mä menen pöydän toiselle puolelle. Mä käyn etsiä jotain pyssyä, niin pystytkö sä vetämään pöytään vähän ja jättämään 2 kahvikuppia? Mä en löytänyt Alisa parempaa pyssyä, mutta kai se oli ladattu. Se oli ladattu, mä ammuin Alisa. Ei se osunut. Mut ei ole kauhean kaukana. Mun pitää vasta tänne. Sä voit olla tossa, mä katoin sinä tänne. Sä et näytä peukkua. Vaan sä oot. Aa. Mut kun se on niinku... oikeanpuolinainen käsi, eli just toi. Sormet suoraksi. Niinku silleen, että sun näkyy tää. Damn, that was hard one. That was the hardest one. Toi näyttää kyllä aika hyvin tolta. Onks se siinä? Nyt on otettu kuvat 5/5. Tykkää ja tilaa. Suoraan maagista. Jep, näin. Tästä. Näin kuviin ja tunnelmiin. Tästä tähän.